Sehän on vaan pääasia, että niin ihmiset pääsee näkemään, että kuinka ennen tehtiin näitä vanhoja hommia. Pärekatot syrjäyttivät edeltäjänsä tuohikatot ja palkkikatot 1800-luvun lopulla siinä vaiheessa, kun naulat tulivat yleiseen käyttöön rakentamisessa. Pärekattoja oli tapana tehdä kylän yhteisillä talkoilla toinen toisillensa tarpeen mukaan, ja talkoiden järjestäjä myös kestit talkoon väen. Nyrkkisääntönä pärekaton rakentamisessa oli 10 neliötä valmista pärekattoa päivässä ahkeraa talkootyöntekijää kohden. Tässä olisi niin semmoinen sopivan kokoinenkin niin kuusi juuri, ja tässä tulisi aika hyviä päreitä siinä suhteessa. Kun tässä ei ole oksia niin paljon, jokainen, että on tuoreisiin ja tuoreet oksat niinkä haittaa, että nämä kuivat oksat paremminkin haittaa, koska ne lähtee, niin ne tulee reikä siihen päreeseen, kun höylätään, niin tämä kuiva osa lähtee siitä päreestä irki. Pärepuitahan valkataan, tarvii olla semmoinen taajan sorttiin mettä, missä on oksattomia. Oksattomia on sitten nyt kuusta mäntyä tai sitä haapaa. Täytyisi olla aika vanhaa mettä, että sehän olisi kestävämpää, että mitä vanhempi, mitä taajasyisempi on. Puuthan täytyy niin talvelle kaataa ennen kuin puu sulaa, niin sitä ennen, ettei se sinisty, että se on maaliskuun niin kuin alkukuu, kun niin kaadetaan pärepuut normaalisti juuri sen sinistymisen takia. Pärehän on normaali standarttimitta 42,5 senttiä. En tiedä, että mitä siinä se puoli senttiä on. Mutta siinä on justiin, se menee niin kuin jos 10 sentin nousu, kun ennähän puhuttiin tuumilla. Eli neljän tuuma terällä lyölään, niin se menee osittain silloin niin viiden kerron. Se 2,5 senttiä menee niin kuin viidettä kertaa niin päällekkään, kun sehän ladotaan aina. Lähdetään niin kuin lappeella näin aina ja se laitetaan niin kuin suurin piirtein tohon malliin, niin ne päreet sitten. Toi terähän sen tekee, kun tässä nyt näkee näin päin, niin se on aina, mikä tulee edellä tuolta koneesta ulos, niin se on aina se pää, niin katossakin niin alaspäin lyölään. Että ei missään nimessä, kun aurinko, niin tännehän jää, nousee niin kuin siilin selkä, piikki pystyyn, niin tännehän menee vesi väliin. Anna tuulen sun kannelta soittaa, sävel herkkäsen sielu. Rautjärven rannassa tämmönen venet talas, ja tää on niin huonos kunnos jo katto, että siihen tarvii uusia tää katto. Ja tää on nyt tarkoitus niin uusista päreistä tehdä pärekatto. Katto, että taas semmosen 30 vuotta sitten pitäis niin pysyä veneet kuivana.